Tällä videolla aloitan Civilization 5 pelaamisen. Olen tähän valinnut mahdollisimman pienen maailman, helpon tason ja nopean pelirytmin, että tässä pääsee eteenpäin varsin hyvää vauhtia. Peli alkaa tilanteesta, jossa maailmassani näkyvissä on minun uudisasukkaani ja sen suojana sotilasryhmä. Ensimmäisenä tehtävänä on etsiä sopiva paikka kaupungille ja perustaa ensimmäinen kaupunki. Sotilasryhmän avulla voi vähän tutkia, missä mennään. Siinä vieressä on jalokiviesiintymä, mikä on talouden kannalta hyvää. Sotilas on silkkiesiintymän tai silkkiviljelyn päällä ja sama jatkuu siinä vieressä. Talouden kannalta hyvää. Samaten täällä. Tämä näyttää aika hyvältä. Siinä on joki, jonka rannalla, jos kaupunki sijaitsee, niin voi myöhemmässä vaiheessa saada myöskin vesivoimaa käyttöön, mutta mennäänpä sotilaalla katsomaan vielä tänne vähän pidemmälle, vaikkapa tuonne. Sieltä paljastui muinaisjäänne, muinaisraunio. Tähän jos perustan kaupungin, niin siellä on metsäaluetta, ruokaa tulee 1 yksikkö, tuotantoa 1. Tuossa olisi suoaluetta, ei sen parempaa. Perustetaan kaupunki tähän ja se tulee täältä. Perusta kaupunki. Noin. Ja kaupungin nimeksi kone antoi Rooma, kun ollaan Rooman keisaria ohjaamassa. Ensimmäisenä on valittava tuotanto, mitä lähdetään tuottamaan. Mahdollisuuksia on työntekijä, tiedustelija, sotilas ja monumentti. Työntekijästä on varmaan hyvä aloittaa, koska työntekijän avulla saadaan näitä resursseja käyttöön. Tässä on viljelmää, tutkimusta, ruukunvalmistus, eläintenhoito, jousiammunta ja kaivosteollisuus. Nyt jotta nämä silkkiviljelmät saa käyttöön, niin tarvitaan kalenteria. Ja taas jalokivien hyödyntämiseen tarvitaan kaivosteollisuutta. Kaivosjalokivet eivät ole vielä kaupungin alueella, joten lähdetään kehittämään jos otetaan tästä teknologiapuu. Kalenteri löytyy täältä, eli jotta voi kalenteria kehittää, niin tarvitaan tuo ruukunvalmistus, jolloin lähdetään ruukunvalmistuksesta liikkeelle. Ja näin vuoro päättyi. Ruukunvalmistuksen kestää 6 vuoroa ja työntekijä saadaan täällä kehitettyä 10 vuoron aikana. 5 vuoron aikana kaupungin väkiluku kasvaa, joten mennään seuraavaan vuoroon. Ja sitten seuraavien vuorojen aikana, ennen kuin
tapahtuu erityisesti mitään, niin sotilaan avulla voi tutkia tätä ympäristöä, ja täällä on tuo muinaisjäännös, ne kannattaa käydä katsomassa, niissä voi olla jotain hyviä ja hyödyllisiä resursseja. Ei päästä yhden vuoron aikana. Ja sieltä paljastui kauempaa tällainen luonnon ihme. Barringer-kraateri. Ja jos se on jossakin vaiheessa kaupungin ja valtakunnan alueella, niin sieltä saa kultaa ja se edistää myöskin tieteen ja tekniikan kehittämistä. Seuraava vuoro. Näin. Ja siellä kulttuuria tuli 13 pisteen edestä. Samalla löytyi rosvojen alue siellä, mutta jätetään heidät toistaiseksi rauhaan. Ja mennään katsomaan. Mennään nyt lähemmäs katsomaan, mitä sieltä löytyi. One of your combat units is near an enemy unit. Näin avustaja muistuttaa, että yksikköni on siellä lähellä. Ja nyt oli politiikan valinnan mahdollisuus. Alkuvaiheessa täällä on valittavana traditio, vapaus ja kunnia. Jokaisella näillä on omia hyötyjään, joihin voi tutustua tässä. Tradition valitseminen lisää kulttuurin tuotantoa pääkaupungissa, ja taas kulttuuria kehittämällä saadaan lisää näitä toimintapolitiikkoja valittavaksi, joten valitaan sieltä traditio. Näin. Kierretään tästä tätä ja sieltä tulikin saman tien. Nyt otetaan vapaus, se lisää tätä kulttuurin tuotannon nopeutta. Rooma on kasvanut, yksi asukas on tullut lisää. Katsomaan sieltä, joo, näin alue on tullut myöskin tuonne silkkiesiintymän tai silkkiviljelyn. Näin, saimme keitettyä tuon ruukunvalmistuksen. Ja täältä löytyy tää muinaisjäänne, niin mennään katsomaan mitä siellä on. Saimme kehittyneempää aseistusta. Mennään, mitä siellä on. Keihäät nuijien sijasta saimme keihäät, joten edellytykset päästä hankalissa tilanteissa voitolle paranivat. Ja nyt otetaan tuo kalenteri, että päästään siihen silkkiviljelmien hyödyntämiseen. Sieltä löytyy. Ja muinaisjäännöksiä. Taas oli politiikkavalinta mahdollista. Tasavalta, tuotanto lisää, mutta kun
sen valitsee, niin sieltä seuraavalla tasolla on mahdollista saada yksi uudisasukas. Niin otetaanpas tuosta ja katsotaan mitä täältä. Näin, ensimmäinen työntekijä ja farmin perustaminen, saadaan lisää elintarvikkeita. Ja sitten mitäs täällä otetaan sieltä sotilas, että kaupungin puolustuskin oli kunnossa. Ja siellä menimme muinaisjäännöksille ja paljastui, että siellä on se minkä jo tiesimmekin tuosta barbaarikylästä. Ja kalenteri. Ja mikä sitten tutkintaan? No sitten kyllä tuo kaivosteollisuus, koska varsin pian varmaan saamme tuon timanttiesiintymän kaupungin alueelle ja sitä pääsee hyödyntämään. Nyt näyttää, meillä on rahaa 51 yksikköä ja joka vuorolla tulee 5 lisää. Kansan tyytyväisyys on hyvällä tasolla, +10, joka näkyy tuossa nauravana naamana. Kulttuuri kehittyy 5 yksikköä vuorossa ja seuraavan politiikan saamiseen niin tarvitaan 45 yksikköä, eli 25 lisää 5 vuoron päästä. Ja täällä uskonto ja turismi, niin ei tällä hetkellä aktiivisuutta. Ja nyt on tää sotilas täällä, katsotaan, tutkitaan vähän aluetta. Siinä, jos hyökkäämme, niin pikkunen voitto, katsotaan miten käy. Täällä tuo farmi on perustettu. Ja nyt voimme lähteä kehittämään yhtä uutta uudisasukasta. Annetaan tuon sotilaan jäädä kaupunkiin. Ja nyt kun hyökkäämme, niin se on ratkaiseva voitto. Noin. Ja taas jätetään sinne lepäämään tai varuillaan vartioimaan. Jaha, täällä valtakuntani on hyvässä mallissa. Siellä on 3 muuta sivilisaatiota tässä pienessä maailmassa. Ja nyt kokemuspisteitä voidaan saada hyvään kuntoon välittömästi tuo sotilas, niin voidaan jatkaa tutkimista. Ja kaivosteollisuus. Kaivosten perustaminen ja metsähakkuutkin ovat mahdollisia. Ja sieltä tuli jokialue.
Sitten täältä eläinten hoitoon talouden kannalta hyvä. Jousiammunta voisi olla kanssa ihan passeli, niin lähdetään kehittämään jousiammuntaa. 6 vuoroa vielä tuon uuden uudisasukkaan saamiseen. Siellä on barbaari. Uusi politiikka. Otetaanpa siitä se uudisasukas. Näin. You can find. Ja mihkään tuo tänne ehdottaa tekoväly. Olisiko sitä? Ja jatketaan. Täällä olisi tuo joki. Your settler is alone. Aivan. Uudisasukas on nyt suojattomana, mutta laitetaanpas ensin tästä tuo. Mennään uudisasukkaan. Ja sieltä löytyi väestöä, joka asettui tuoneen Roomaan asukkaaksi, jolloin väestömäärä kasvoi 1. Ja mennään tuonne joen rantaan perustamaan kaupunki. Jousiammunta. Ja näin meillä on siellä purjehdusta ei tällä hetkellä, koska emme ole meren äärellä. Muuraus voisi olla hyvä, se antaa täällä. Nyt on sotilas suojana. Täällä tuo uudisasukas. Mennään. Otetaan sotilas mukaan sieltä. Mennään vielä. Tässä on vain ruoantuotantoa 1 suoalueella. Tässä metsäalueella on ruoantuotantoa 1, mutta sen lisäksi on teollisuustuotantoa tai muuta tuotantoa 1, niin mennään siihen. Ja pidetään niin barbaarit vieressä, joten sotilaalla pitää suojata tuota uudisasukasta. Näin, ja perustetaan siihen kaupunki. Cities, like military units, can defend against attackers. Kaupunki puolustautuu. Näin. Ja sotilasryhmä
täältä taas sinne jousiampuja. Jaha, täältä on tulossa rosvoja. Siellä tulee 2 vuoron aikana. Tuolta ei ennätä. Tää täytyy olla suojana. 2 vuoron aikana tulee sotilas, joten täältä ja täällä kaupunki puolustautuu. Noin. Tuossa. Mennäänpäs joen varrelle. Muuraustekniikka, muurien teko ja marmorin hyödyntäminen ja suoalueiden viljelyskelpoiseksi tekeminen. Niin täällä. Ja sitten ei vielä ratkaisua. Täällä lähdetään rakentamaan pyramideja. Pronssityöstäminen, pronssivalu, pronssityöstäminen. Täällä perustetaan kaupunki. Siellä on tuo kraaterialue lähellä, että sitten sen jos saamme kaupungin alueelle, niin ja siellä jousiampuja kanssa puolustusta kuntoon. Ja näin on vuoro päättynyt. Valtakunnassa on 3 kaupunkia. Ja sinne tuli rosvoja lisää. Ja nyt saamme tuon Rosvokylän tuhottua sieltä ja rahat sieltä omaan käyttöön. Sinne partioimaan ja sotilasryhmä takaisin kaupunkiin ja seuraava vuoro. Partiointi päälle. Ja ensimmäinen portugalilaiset, mitä heidän kanssaan. No, olisikohan
heistä, no ei, kavereiksi ei ainakaan heti, mutta ei kyllä toivota heitä lähelle omia kaupunkeja, joten no ei oikein tykännyt siitä. Pronssivalutekniikka mahdollistaa asioita ja kohtasimme tuolla kaupunkivaltiota. Täältä Vilniuksen tässä oman kaupunkimme lähellä. Ja sitten eläinten hoito on talouden kannalta hyvä. Täältä löytyy esimerkiksi lampaita. Näin. Ja näin. Siellä nuo Portugalin tiedustelijat tai sotilasryhmä tuli kaupunkimme lähelle ja sen takia saimme keskusteluyhteyden äsken heihin. Näin, siellä meillä on 3 kaupunkia kehittymässä, kaupunkivaltioita tässä lähimaastossa. Ja tästä onkin hyvä tällä kertaa päättää ja seuraavassa jatkossa sitten lähteä jatkamaan. Katsotaan sitten seuraavalla kerralla miten käy.